Samalla kun asetutte sinne istumaan, niin lähdetään liikkeelle. Mikä mielestänne on olennaisinta lasten ja perheiden palveluissa tulevaisuuden kunnassa? Lähdetäänpä liikkeelle sieltä organisaation yläreunasta alaspäin. Eli Katri, aloitatko sieltä hyvinvointijohtajan näkökulmasta? Kuuluuko tämä sitten taas? Ei. Kuuluuko tämä? Hyvä. Parempi vekoti. Kyllä jutun juoni on siinä, että meidän täytyy oikeasti pystyä läpi kaikkien toimijoiden, läpi kaikkien organisaatioiden löytämään asiakaslähtöinen ajattelu ja toimintatapa. Ja me olemme puhuneet asiakaslähtöisyydestä vuosikausia ja se keskustelu täytyy käydä kokonaan uudestaan niin, että me kaikki ymmärrämme sen samalla tavalla. Tärkeää on se, että se lapsen ja nuoren sujuva elämä turvataan. Ja itse näen kunnan näkökulmasta mahdollisuutena sen, että päiväkodit ja koulu ovat tällaisena toiminta-alustana, jossa vahvistetaan sitä osaamista, joka siellä jo nyt opetuksen ja kasvatuksen saralta on. Ja sillä tavalla tuodaan se lasten turva ja tuki ja verkosto siihen lähelle lasta ja perhettä sinne arkeen. Perhekeskusmainen toimintatapa voi olla ihan hyvä, mutta perhekeskus edelleen voi olla myöskin paikka, jonne ei ihan helposti löydetä. Ja ehkä vielä sitten se yhteistyö, joka toimii, ja ne prosessit, jotka sujuu riippumatta näistä hallinnollisista ratkaisuista, joita tässä edessä on. Kiitos. Ja tuo, mitä Katri äsken kertoi tuossa ja mitä olemme tässä kahden päivän aikana kuulleet, niin minä haluaisin näyttää teille, mitä se oikeasti tarkoittaa ja pyytää teitä nousemaan seisomaan. Pyytäisin sitten kaikkia siirtymään pois siitä pöydän luota käytävälle tai tuonne sivulle. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, jossa meidän yhtenä osana joukkoja pitäisi olla viemässä siihen tilanteeseen, niihin visioihin, niihin tavoitteisiin, joita täälläkin on puhuttu ja joita paljon LAPE-ohjelman myötä myös työskennellään. Ja tällä hetkellä tämä voisi olla semmoinen otanta isommasta joukosta. Joku on tyytyväinen, kun pääsi seisomaan, on istuttu jo riittävästi. Joku on, että piti riistäytyä omalta tutulta paikalta ja kaikkea siltä ja väliltä. Minä ehdottaisin, että tämä konferenssi lopetettaisiin, ei tähän hetkeen, mutta tälleen seisaaltaan. On istuttu 2 päivää. Ja minusta olennaista on se, että kuinka kaikki tämä tietoon perustuva asia, kuinka tämä todellisuudessa viedään sinne lasten arkeen, perheiden arkeen, lapsiperheiden arkeen. Eli minun mielestä, mikä on olennaista palveluissa tulevaisuuden kunnissa, on se, että niitä on helppo lähestyä ja avunpyynnön kynnys on matala. Ja jokaiselle tulee se tunne, että voi luottaa niihin ihmisiin, keneltä sitä apua pyydetään. Ja on se tunne, että sitä on aina saatavilla. Myös niiden palveluiden pitää olla tasavertaisia kaikille, että jokainen saa saman arvosta ja omien tarpeittensa mukaista apua. Ja jos jotain haasteita sitten ilmenee perheissä, niin niihin pitää reagoida nopeasti. Pitää olla oikeat tavat oikeisiin aikoihin oikeille perheille ja lapsille. Ulrikka, sanotko vielä sen ensimmäisen lauseesi siitä? Joo, eli pitää olla helposti lähestyttävissä nämä palvelut.
Ja se jatkui vielä, että jokainen oikeasti saa sitä apua, mitä hän tarvitsee. Joo. Siinäpä se oikeastaan aika ytimessä oltiin jo. Sanon yleisölle tässä kohtaa, että saatte itse ihan vapaasti päättää, että istutteko vai seisotteko. mutta varmaan tämä tekee meille kaikille ihan hyvää. Haluaisin jatkaa tuota Lea Pulkkisen ajatuksesta äskeisestä koulupäivästä. Mitäpä luulette, nyt kun me edetään tässä LAPE-hankkeessa eteenpäin ja mennään 5 vuotta eteenpäin, niin 2022, minkälainen on lapsen koulupäivä teidän ajatuksessanne? Aloita vaan sieltä. No, meidän pitää ainakin pysyä teknologian kehityksen mukana, eli pitää saada siitä teknologiasta semmoista, että se sitten kohtaa myös ne tarpeet, mitkä meille tulee siinä opetuksessa, että meillä on oikeanlaisia laitteita oikeanlaisiin tarpeisiin. Ja millainen se päivä sitten, no mahdollisimman uupumuksesta vapaa ja myös siinä se, että jokainen tuntisi olonsa turvalliseksi koulussa, tuntisi, että on saatavilla apua ja että olisi semmoinen molemminpuolinen kunnioitus ja luottamus henkilökunnan ja oppilaiden välillä, että sinne kouluun olisi myös mukava mennä ja olisi turvallisia yhteisöjä siellä koulussa. Vuonna 2022 koulun ovet aukeaa aamulla kello 7 ja sulkeutuu illalla 9:10 aikaa. Sieltä on saatavissa opetusta, mutta kaikkea mahdollista muutakin sieltä samasta paikasta. Ja kun lapsi tai nuori sinne tulee, niin hänellä on aina siellä turvallisia ja tuttuja aikuisia, joiden kanssa hän toimii. Sille ei ole merkitystä lapselle eikä hänen vanhemmilleen, että kuka niitä palveluja tuottaa. Siellä on opetuksen tuottamia palveluita, siellä on nuorisotoimen tuottavia palveluita, kirjaston tuottamia palveluita, kolmannen sektorin tuottamia palveluita, kyläläisten tuottamia palveluita ja niin edelleen. Mutta ehkä sitten pari sanaa kuitenkin siitä opetuksesta, itsekin kun opettaja kuitenkin on, niin vuonna 2022 opetus ryhmittyy ja rytmittyy päivässä oppilaan tarpeiden ja oppimistilanteiden mukaan ja opettajien ammatillista on siellä sitten lapsen hyvinvoinnin ja oppimisen ja kasvun turvaamiseksi vahvistettu sillä tavalla, että siellä on muitakin toimijoita. Mä mielelläni näkisin niin, että koulussa henkilöstön profession tulee muuttua ja kun me puhutaan koulusta, niin ei enää vain opettajista ja avustajista ja oppilashuoltohenkilöstöstä, vaan me ehkä tarvitaan tulevaisuudessa sinne myös muuta osaamista sinne, jotka ovatkin ihan koulun osaamista tulevaisuudessa. Ja tässä on kyllä pajatso tyhjennetty näillä vastauksilla. Ihan samoja asioita itsekin opettajana ajattelen, että 5 vuoden kuluttua toivotaan, että kouluarki näyttää yhä tasa-arvoisemmalta kaikissa Suomen yksiköissä. Tällä hetkellä suuntaus näyttää vähän uhkaavasti siltä, että toisaalla kehitetään ja toisaalla ei mennä ainakaan eteenpäin. Elikkä varmasti sen opetuksen rinnalle on yhä enempi noussut tämä hyvinvointi, hyvinvoinnin lisääminen tai pahoinvoinnin vähentäminen, miten sitä missäkin suunnalla aina ajatellaan ja minkälaisilla resursseilla tehdään. Että sillä oppimisen ja hyvinvoinnin semmoisella tasapainolla varmasti sitä kouluarkea siellä monenlaisilla uusilla ja osittain vanhoillakin asioilla viedään eteenpäin. Minä kaikki LAPE-toimijat myöskin kannustaisin miettimään tätä samaa asiaa. Jos mietitte 5 vuoden päästä, niin miettisitte sitä, että millainen se lapsen ja nuoren päivä on, kun he kouluun tulevat. Tai mikä se onkin sitten se kokonaisuus, mihin he tulevat. Ja sitten sen jälkeen, kun olette saaneet mietittyä sen oman ajatuksenne siitä, mitä se mahtaisi olla, niin voisitte tehdä pienen tulevaisuusmuistelun. Ajattelette itsenne sinne vuoteen 2022 ja mietitte, että mitä konkreetteja toimenpiteitä on pitänyt tehdä, jotta ollaan päästy siihen. Se voi antaa meille vähän suuntaa siihen, että mitä meidän nyt oikeasti pitäisi tehdä. Panelisteille seuraavana
mietitään se, että mitä näette, millaisia tukirakenteita meidän tulisi peruskoulupäärille rakentaa nyt, jotta se mahdollistaisi parhaalla mahdollisella tavalla lapsen oppimisen ja kasvun? Jos osakin näistä asioista, joita tälläkin on keskusteltu, niin menee eteenpäin, niin meillä on jo valtavasti uutta ja hienoa tukirakennetta nykyisten lisäksi olemassa. Eli ajattelen sitä niin, että sillä on merkitystä, mikä se lapsen kokemus siellä kouluarjessa on jokaisessa hetkessä, mikä kokemus hänellä on niistä kohtaamisista, joita hän koulupäivän ja kaiken muun oheistoiminnan myötä kokee. Eli meidän, joilla on päätösvaltaa asioissa, on luotava ne rakenteet, että meillä instituutiot tekevät sen suuntaisesti töitä, että lapset pääsee kokemaan näitä asioita. Eli iso merkitys on toki valtakunnan tason asioilla, mutta myöskin paikallisilla. Uudet valtuustot nytkin siellä istumassa. Toivotaan, että meillä on ihmisiä, jotka osaa päättää asioista siten, että nämä tukirakenteet tulevat sinne lasten arkeen. Äsken jo tuossa sanoinkin, että ei koulun ympärille, vaan kouluun. Se on minusta hirveän tärkeä ja oleellinen kysymys. Ja sitä koulun osaamispääomaa tulee vahvistaa niin, että panostetaan siihen sujuvan arjen palveluihin. Näin me säästetään sitten korjaavista palveluista. Ja sitten jos mietitään ihan niitä korjaavia ja erityisen tason palveluita, ja sitten jalkautuen sinne lasten arkeen silloin, kun niitä tarvitaan. Mutta on myös kyllä tärkeää, että nämä koulun opetus- ja kasvatushenkilöstöt katsovat omaa toimintaansa. Ja ehkä juuri tuo hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulma tuo tähän asiaan aika ison paineen siihen, että mitähän se mahtaa se opettajaprofessio 5 vuoden kuluttua tarkoittaa. Mä luulen, että se on jotain muuta, mitä se on perinteisesti pitkään ollut, ja siihen opettajienkin ja kasvatushenkilöstön tulee valmistautua. Näihin vastauksiin vielä lisäämään, niin totta kai pitää just kaikki harrastusporukat ja erilaiset järjestöt ympärillä, joiden kautta sitten voi kuulua erilaisiin ryhmiin, joista sitten voi saada uusia kokemuksia ja soveltaa sitä oppimista ja siinäkin rakentaa sellaisia turvallisia verkostoja ympärilleen. Paneleistelle viimeinen kysymys. Mitä te itse aiotte tehdä seuraavaksi tai nyt ihan ensimmäiseksi tämän jälkeen? No, mitä minä itse aion tehdä, niin olla semmoisena väylänä, että minulle voi muut nuoret kertoa, ja koska minä olen esim. Tännekin päässyt, niin sitten minä voin tuoda kuuluviin niitä ääniä, jotka ei itsestä ehkä pystyisi tekemään, ja että minä saan tietoisuuteen ne asiat, mitä sieltä sitten pulpahtaa, niitä eri mielipiteitä ja ideoita, niin sen minä aion tehdä, että saan ääneni kuuluviin. Mä olen tällä hetkellä hirvittävän etuoikeutettu, kun johdan kaupungissa kaikkia kuntalaisiin kohdistuvia palveluita hyvinvointitoimialalla, lasten, nuorten ja perheiden palveluita, työikäisten palveluita ja ikääntyneiden palveluita. Ja kun mun semmoinen työmotto on, että katso kauas ja puurra lähellä, niin nyt ei näe kovin kauas. Se 2 vuoden kohdalla alkaa vähän olla semmoista sumusta, että miten tämä kaikki sitten siinä kohdassa mennään, niin keskitytään nyt siihen puuran lähellä osastoon. Ja meillä Lohjalla se tarkoittaa sitä, että me vahvistetaan niitä, joita me ollaan käynnistetty. Me levitetään me koulutoimintatapoja meidän kentällä ja vahvistetaan sen sivistystoimen ja lasten erityis- ja sosiaalipalvelujen rakenteita ja toimintatapoja ja yhteyksiä siellä tällä hetkellä samassa palvelualueessa. Meillä on loistavat esimiehet ja henkilöstö, ja mun tehtävä on luoda edellytyksiä sille, että heillä olisi parhaat mahdolliset edellytykset tehdä sitä työtä. Ja kyllä mä sitten lupaan myös aloittaa tämän maakunnan ja kuntien välisen johtamisen ja päätöksenteon yhteensovittamisen heti, kun mulla on niitä kumppaneita. Ja minulla
maanantai-aamuna 550 oppilaan koulun rehtorina on kädet savessa aivan konkreettisesti siellä. Eli minulla on tällä hetkellä miellyttävä tehtävä. Olemme rekrytoimassa koululle kasvatusohjaajaa. Vahvistamme sitä osaamista, joka on muuta kuin nykyisen opetus- ja kasvatushenkilöstön osaamista. Ja hakuaika päättyy meillä maanantaina 10:00. Niin todella hyviä hakijoita siellä. Eli siitä lähdetään vahvistamaan tätä meidän koulun ajatusta tästä hyvinvoinnin edistämisestä. Kiitos kaikille panelisteille. Annetaan tässä kohtaa heille aplodit.